No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa virtuaaliselle koulutusala-safarille. Minun nimi on Elli Nordsjöpman ja työskentelen ammattiopisto Lappiassa kouluttajana Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla hankkeessa. Ja tänä keväänä me järjestetään 3 hankkeen yhteistyönä näitä ammattiopisto Lappian koulutusala-esittelyitä. Ja esittelyt tarjoaa ajantasaista tietoa aloista, aloilla opiskelusta ja työllistymismahdollisuuksista. Näitä alaesittelyitä koordinoi Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla hanke, JOOG, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke sekä ÄRM, Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Ja tänään meillä on esittäytymisvuorossa 2 alaa, ravintola- ja catering-ala sekä luontoala. Ja alaesittelyt kestää noin 20 minuuttia, jonka jälkeen osallistujilla on mahdollisuus esittää kysymyksiä sitten alojen esittelijöille. Ja koko esityksen ajan myös kysymyksiä voi laittaa tuonne chat-kenttään. Ja ensimmäisenä meillä olisi vuorossa ravintola- ja catering-alan esittely ja sieltä osaamisala vastaava Johanna Mäkiniemi. Ole hyvä, Johanna. Kiitos. Eli tosiaan mä oon Johanna Mäkiniemi, ravintola- ja cateringalan perustutkinnon kokkipuolen opettaja ja esittelen tässä sitten sitä meidän alan koulutusohjelmaa, rakennetta ja sitten työpaikkoja, työympäristöjä ja ylipäänsä tämän hetken työllistymistilanteesta voin muutaman sanan sanoa myöskin. Eli 180 osaamispistettä on ravintola- ja cateringalan perustutkinto niin kuin muutkin ammatilliset tutkinnot. Mä ensimmäinen kuva esittää meidän ravintolakisällin sekä kokki- että tarjoilija-opiskelijan ihan tämmöistä käytännön työtilannetta, mikä on tuolla viime keväänä otettu siellä meidän ravintolan edessä. Tässä slaidissa niin vertaillaan nyt sitten tätä kokin ja tarjoilijan koulutusohjelman sisältöjä, eli ruokapalveluosaamisala ja asiakaspalvelun osaamisala. Ja käytännössähän nämä 2 tutkintoa on niin kuin ensimmäisen vuoden aikana aika lailla samaan suuntaiset, eli molemmat koulutusohjelmat suorittavat ravitsemuspalveluissa toimiminen 20 osaamispistettä, joka käsittää niin kuin ylipäänsä ravintola-alan yleisiä työtehtävien, perustyötehtävien kouluttautumista. Eli siinä opiskellaan kokin perustaitoja, asiakaspalvelun perustaitoja, puhtaanapidon ja hygienian perustaitoja. Ja sitten siitä koulutusohjelmat sitten jakaantuu, eli tarjoilijat lähtevät opiskelemaan annosruokien ja juomien tarjoilua ja kokkiopiskelijat sitten erilaisia lounasruokamenetelmiä ja raaka-aineita. Ja sitten edelleen eriytyy, kokit opiskelee annosruokia, eli se keskittyy sitten lähinnä siihen enemmän ravintolaan ja bistrotyyppiseen ruoanvalmistukseen ja sitten tarjoilijat asiakaspalvelu ja myynnin opiskeluun ravintolatyöympäristöissä. Ja näihin kaikkiin pakollisiin ammatillisiin tutkinnon osiin niin sisältyy sitten työelämäjaksoja aina sen opiskelijan henkilökohtaisen opintosuunnitelman mukaisesti erilaisissa toimintaympäristöissä. Ne tulee vähän myöhemmin sitten nämä toimintaympäristöt esittelyyn. Nämä perustutkinnot sisältää 60 osaamispistettä valinnaisia opintoja, joista yleensä opiskelijat valitsee 3-4 kokonaisuutta. Ja nämä ajallisesti ajattuu aika pitkälle sitten siihen 3. vuoteen, eli opiskelija vähän miettii jo sitten siinä perusopintojen aikana, että minkälaisiin toimintaympäristöihin se opiskelija haluaa sijoittua työelämässä. Ja sellaiset opiskelijat, jotka esimerkiksi kokin koulutusohjelmassa niin haluaa keskittyä näihin fine dine- ja alakarttiravintoloihin, niin yleensä valitsevat sitten tämä alakarttiruuan valmistuksen 30 osaamispistettä, joka on tosi laaja kokonaisuus. Ja siinä käydään sitten, niin opiskellaan äyriäisistä nilviäisiin ja riistasta lintuihin, että siinä sitten semmoista spesiaaliopetusta on tosi paljon. Kahvilapalvelut on semmoinen valinnainen osa-alue, joka aika monet tarjoilijat ja kokit molemmat
Molemmat valitsee sen vuoksi, että sen avulla pääsee aika hyvin kesätöihin, erilaisiin kahviloihin ja ne työllistävät hyvin. Mutta molemmat suuntautumisopinnot voi valita sen kahvilapalvelut sekä myöskin katu- ja pikaruokapalvelut, jotka on sitten tämmöisiin pikaruokaravintoihin suuntavat opinnot. Kokit voivat myöskin valita palvelujen jakelukeittiötoimintoja 10 ospia, ja niiden toimintaympäristöhän on keskuskeittiöiden tämmöiset satelliittikeittiöt, johon toimitetaan keskuskeittiöltä ruoka ja sitten jaetaan esimerkiksi päiväkotien ja palvelutalojen keittiöt, niin siihen suuntaavat opinnot niin sisältyy tuohon palvelujen jakelukeittiöihin. Myös tarjoilija voi valita tämän valinnaisen, jos haluaa. Sitten suurkeittiön suuntautuvat opiskelijat valitsevat yleensä tuon suurkeittiön ruokatuotannon, ja tässähän keskitytään hyvin pitkälle sitten erilaisten dieettien opiskeluun ja erilaisten sairaalaympäristön, terveyskeskussairaalaympäristön, kouluympäristön, keittiöiden tuotantotekniikkaan. Ja se on nimenomaan enemmän semmoista tuotantoa verrattuna sitten taas tähän à la carte ruoan valmistukseen, joka on paljon käsillä tekemistä ja pienempää ruoan valmistusta. Kuten tässä kuvassakin, tämä on meidän ravintolasta otettu alkuruoka. Siinä on kalaa 3 eri tapaa. Ne opiskelijat voivat valita myöskin tämä yrityksessä toimimisen ja 15 ospia sellaisille opiskelijoille suunnattu, jotka sitten mahdollisesti haluavat työllistyä pienyrityksiin tai sitten ovat itse perustamassa ravintolaa. Ja vastaavat valinnaiset on sitten tarjoilijakoulutusohjelmissa, mutta niillä myöskin sitten on tämä tilaus- ja juhlaruokien tarjoilu, kun kokeillaan tilaus- ja juhlaruokien valmistus. Ja yleensä meidän koulutus järjestetään sillä tavalla, että sekä tarjoilijat että kokit ovat yhtä aikaa näillä kursseilla, ja sitten siinä opiskellaan erilaisia elämänkaarijuhlia ja valmistetaan erilaista juhlaruokaa niiden ympärillä, niiden erilaisten elämänkaarijuhlien teemojen ympärillä. Muita valinnaisia voi sitten tietysti olla lukio-opinnot tai sitten opinnot toisesta tutkinnosta, ja meilläkin näitä ammatinvaihtajia on aika paljon, että sieltä sitten osaamisen tunnistamisen kautta niitä muita opintoja voidaan sinne koulutukseen mukaan lukea. Sitten tietysti kaikissa ammatillisissa perustutkinnoissa on nämä yhteiset tutkinnon osat. Ne varmaan mennään nopeasti, kun on kaikissa muissakin. Eli tuo viestintä- ja vuorovaikutusosaaminen ja matematiikkaa. Ja meillä matemaattisia aineita luetaan sekä ammatillisissa että näissä yhteisissä aineissa, niin kuin monessa muussakin ammatissa. Eli ruokapuoli ja tarjoilupuoli on aika pitkälle myöskin sitä matematiikkaa, että osataan laskea määriä ja ainesuhteita ja jaksottaa työtä ja niin poispäin. Se matematiikka tulee siellä myös käytännön kautta sitten. Eli 35 osaamispistettä. Kokkien opintojen, niin kuin tämä käytännön opiskelujen eteneminen menee sillä tavalla, että ensimmäisenä vuonna opiskellaan näitä pakollisia tutkinnon osia. Meillä on jaksotettu 5 jaksoon opinnot, niin ihan ensimmäisenä lähdetään näistä ravitsemuspalveluissa toimimiseen, eli ylipäänsä tänne ravintolan perusopintoihin. Nyt on 2 jaksoa ja sitten lähdetään lounasruokaa valmistamaan ja käydään välillä yhteisissä aineissa ja jatketaan lounasruualla. Ja vetää niin kuin ensimmäisen ja kakkosvuoden aikana kaikki pakolliset tutkinnon osat läpi sillä tavalla, että päässään 3. vuonna niihin suuntaaviin opintoihin ja sitä kautta sitten lähemmäs sitä työelämää niin, että opiskelijoilla on jo tuossa 3. jakson aikana aika monella jo sitten se selkeä kuva siitä, että minkälaiseen työpaikkaan haluaa ja niillä on jo mahdollisesti se työpaikka tiedossa, mihin ne tulevat työllistymään sen valmistumisen jälkeen. Ja tällä hetkellä se tilanne on todellinen, eli työpaikkoja on niin paljon, että
että suurimmalla osalla meidän valmistuvista opiskelijoista on jo tieto, mihinkä ne sitten sijoittuu. No, meni yksi pykälä liikaa. Teksi. Tarjoilijan koulutusohjelma ihan samalla tavalla. Eli tähän me varmaan sillä lailla tarvitse pysähtyä. Se etenee ihan yhtä lailla. Ne opiskelevat kokit ja tarjoilijat, yhteiset opinnot yhtä aikaa ja samassa ryhmässä. Ja sitten samat ammatilliset valinnaiset on viimeisenä vuonna. No, se, miten meille pääsee hakeutumaan, niin tietysti yhteishaun kautta. Ja sitten oppisopimuksen kautta. Oppisopimuksen kautta täytyy tietysti olla nuorella se työpaikka tiedossa, missä haluaa sen oppisopimuksen solmia ja sovittuna asiatyönantajan kanssa. Ja tietysti se niin kuin aika paljon vaatii siltä työpaikalta, että koko kokiin tai koko tarjoilijan koulutusohjelma voidaan samassa työpaikassa hoitaa, mutta että meillä on semmoisia erilaisia räätälöityjä vaihtoehtoja sitten, että joitakin tutkinnon osia on sitten suoritettu koulun ravintoloissa tai sitten jossakin toisessa yrityksessä, että ollaan saatu se koko tutkinto valmiiksi. Sitten tällä hetkellä aika paljon meille opiskelijat hakee suoraan tuon jatkuvan haun kautta, ja siinä on sitten linkki siihen. Ja sitten ne, jotka on oikeutettu opiskelemaan työttömyysetuudella, niin voi hakea koulutuksen TE-palvelujen kautta. Että näitä eri väyliä meille tulee ja ne on täällä sitten sulassa sovussa kaikkien opiskelijat sekaisin. No, noista työpaikoista oli jo aikaisemmin puhettakin, että mitkä on meidän toimintaympäristöt, niin tietysti kaiken tyyppiset ravintolat, pienet ravintolat, isot ravintolat, sairaalat, koulun keittiöt, erilaiset henkilöstöravintolat. Tällä alueella on esimerkiksi näiden tehtaiden yhteydessä isot henkilöstöravintolat ja sitten kaupunkien, kuntien henkilöstöravintolat, kahvilat, pikaruokaravintolat ja sitten myöskin matkustajalaivojen keittiöt. Että meidän oppilaitoksessa ei ole sitä valinnaisena tätä matkustajalaivojen ruoanvalmistusta, että Etelä-Suomessa se on sitten enemmän tarjolla. Jatko-opinnoista sen verran, että lähin jatko-opintopaikka meidän alaan AMK-tutkintoon on Rovaniemellä ja siellä se restonomikoulutus on tuohon matkailuun suuntaavaa. Ja sitten Etelä-Suomessa näitä on enemmän, Jyväskylä, Tampere, Helsinki, Turku ja niin edelleen, niin on liikkeenjohtoon keskittyvää restonomikoulutusta ja sitten majoitus- ja ravitsemusalaan keskittyvää restonomikoulutusta. Ja sitten tietysti ylempi AMKI tämän jälkeen. Ja tämähän painottuu nämä koulutusalat kehittämistyöhön ja johtamisopintoihin. Meidän opiskelijoista jonkun, en tiedä prosentuaalista määrää, mutta osa hakeutuu muutaman työvuoden jälkeen restonomikoulutukseen ja ovat usein sitten myöskin yhteydessä vielä meihin ja tehdään yhteistyötä heidän kanssaan aika pitkälle tänä päivänäkin, jotka ovat sitten sellaisissa työtehtävissä, että se yhteistyö on ollut mahdollista. Se, että kuka tai kenen kannattaa hakea ravintola-alalle, niin kyllähän se tietysti on semmoinen henkilö, joka on kiinnostunut vaihtelevasta käytännön työstä. Eli meidän työtilanteet ja meidän toimintaympäristöt on niin vaihtelevia ja mielenkiintoisia ja monipuolisia, että monelle nuorelle löytyy kyllä niin kuin se ihan se oikea paikka ja toimintaympäristö, missä on mukava työskennellä. Erilaisten ihmisten kanssa tehdään paljon tiimityötä, tehdään porukalla, se yhteishenki on siellä erittäin äärimmäisen tärkeä. Ja sitten tietysti tämmöinen luovuus ja pieni taiteellisuus ei ole pahaksi meidän alalla.
ja sitten tämmöinen rohkeus ja uskallus ottaa vastaan haasteita. Ja ylipäänsä ilo ja innostus ruoasta ja tarjoilusta, että ne on niitä semmoisia meidän alan valttikortteja. Tämä ei tarkoita sitä, että ujo ei pysty olemaan meidän alalla, vaan sitä, että on sitä semmoista sisäistä paloa siihen ruoanvalmistukseen ja tarjoiluun, niin se on minusta se tärkeä asia. Ja se tietysti, että tällä hetkellä, kun työllistymistilanne on niin hurjan hyvä, niin työnantajat soittaa suoraan jo oppilaitokseen. Ja tällä hetkelläkin on useampi kesätyöpaikka tarjolla, että kunhan vaan löydettäisiin tekijät näihin kaikkiin paikkoihin, niin hyvä olisi. Hakijoita tarvitaan enemmän kuin mitä on nyt sitten paikkoja. Meidän opiskelua voi seurata Instassa, eli ravintolakisällin kautta. Tässäkin on alkusyksyn jälkiruovista kuvia meidän opiskelijan taideteoksista. Huomenna muun muassa tulee sitten live-lähetystä ravintolakisällin toiminnasta. Ja sieltä pääsee sitten kurkkailemaan, että mitä me siellä touhutaan ja tehdään päivittäin. Meidän ravintola on auki pääsääntöisesti tiistaista torstaihin ja sitten alkuviikon päivät keskittyy sitten noihin teoriaopintoihin. Perjantait on yleensä sitten teoriapäiviä. Tässä lyhykäisyydessään minun esitys ja kysymyksiä saa esittää. Kiitos Johanna kattavasta ja mielenkiintoisesta esityksestä. Tuli paljon ihania käytännön esimerkkejä niistä teidän opinnoista. Olisiko osallistujilla tässä vaiheessa tullut mieleen kysyttävää? Itse mietin sitä, että tosiaan kun kerroit tästä opiskelusta, niin tuli mieleen se, että vaatiiko teidän alaa, kun alalle hakeutuu ja mahdollisesti sitten opiskelupaikan saa, niin vaaditaanko opintojen alussa jotakin hankintoja? Esimerkiksi täytyykö itse kustantaa työvaatteita tai jotakin työvälineitä tai oppikirjoja? Minkälainen tilanne niiden suhteen? Katkesiko sulla Johanna yhteys vai kuuletko vielä minua? Näyttää, että Johanna on poissa. Joo, mielenkiintoisesti tipahin just loppuun, mutta nyt pääsin takaisin. Tässä on jotakin hämminkiä tässä mun tietokoneessa nyt. Joo, ei mitään hätää. Nyt meni jakookin sieltä kiinni. Hetken aikaa näkyy tuo sinun päänäyttö tuossa. Mutta tosiaan kysyin tuosta, että teidän alalla kun aloittaa opintoja, niin täytyykö tehdä jotakin hankintoja, esimerkiksi työvaate tai työväline tai materiaali, opetusmateriaali tai oppimateriaalihankintoja? Joo, eli työvaatteet tarvitaan meidän alalla. Ja työvaatepaketti maksaa tällä hetkellä 145 euroa ja sitten työkengät, riippuen minkälaiset opiskelija valitsee, niin 560 euroa, josta tämän hetken tiedon mukaan oppilaitos sitten hyvittää sen 30% niistä sitten kuittia vastaan. Sähköinen oppikirja on tällä hetkellä käytössä ja siitä opiskelija ensimmäisen vuoden aikana ei tarvitse kustantaa mitään, että se tulee oppilaitoksen kautta. Et ei sen suurempia menoeriä ole opiskelijalle aloitusvaiheesta. Joo, tässä mulla on semmoinen kysymys, että onko tämä Kemissä myöskin teillä tätä opiskelua vai onko se Torniopainotteinen? Joo, Kemin opiskelijat on siirretty tässä syksyn aikana, niin Tornion kaikki, eli meillä on meidän tilat on Torniossa, niin meillä ei enää ole ravintolatiloja, kun AMKin on
AMKilla on kaikki ne tilat, niin olemme siirtyneet sitten Tornioon kokonaisuudessaan. Mutta se ei tarkoita sitä, että opiskelija ei voi sitten työelämäjaksoja suorittaa Kemissä. Että sekä että. Opiskelijat edelleenkin suorittaa sekä Kemi Tornion alueella että koko Lapin läänin alueella sitten työelämäjaksoja. Kiitoksia. Kiitos kysymyksestä. Tulisiko muuta kysyttävää osallistujilla? Mietin itse vielä semmoista, kun vieraskielisten kanssa tässä lähinnä töitä teen, että teillä oli Johanna jatkuvassa haussa oma koulutus myöskin maahanmuuttajataustaisille, niin haluaisitko lyhyesti kertoa siitä? Joo. Meillä on jatkuvassa haussa tosiaan maahanmuuttajille suunnattu kokin koulutusohjelma ja siellä kielitaitovaatimus on A22 ja siihen on ollut mukavasti hakijoita ja nytkin aloitellaan sitten itse asiassa aloitellaan jo nytten huhtikuun aikana jo sitä ryhmää pienimuotoisesti ja sitten syksyllä varmasti siihen täydentyy sitten opiskelijoita. Mutta samaan koulutusohjelman hekin käyvät läpi kuin tämä, mitä tässä esitin. Mutta helponnettuna versiona tietysti niin kuin kielellisesti. Että. Joo. Ja haku ilmeisesti on nyt auki ja pysyykö sitten auki, niin kuin sanoit, että kyllä. Syksyllä täydennetään. Joo. Joo, kyllä. Kuulostaa oikein hyvältä. Kiitoksia. Mulla ei muuta kysyttävää ja mikäli osallistujilla ei ole tässä vaiheessa kysyttävää, niin kiitämme Johanna sinua esityksestä ja puheenvuorosta ja siirrytään sitten luontoalan esittelyyn. Ja aloitetaan sillä tavalla, että luontoalalta meillä on 3 esittelijää tulossa ja ensimmäisenä olisi Pellon monimuotoisen erä- ja luonto-opaskoulutuksen vastuuopettaja Satu Maarit Seppänen. Ollaan Satu Maaritin kanssa sovittu, että minä jaan täältä diaesitystä. Nyt pitäisi näkyä tämä sinun diaesitys. Näkyy. Laitetaanpa tästä vielä näin. Joo. Ole hyvä, Satu Maarit. No niin, eli minä olen Satu Maarit Seppänen, vastuuopettaja tosiaankin tässä monimuotokoulutuksessa Pellossa. Ja lähipäiviähän meillä on semmoinen 70 lähi- ja etäpäivät yhteen luettuna. Ja mitäs mä sanoisin, ammattitutkinto, niin meillä ei ole täällä Pellossa asuntolaa, eli ensimmäisenä sanoisin, että opiskelijan omakustannettavaksi tulee tietenkin henkilökohtaiset retkeilyvälineet, että sitten kun lähdetään maastoon, niin meillä on telttoja, liukulumikenkiä, lumikenkiä, retkikeittimiä, mutta sitten kaikki muu melkein on sitten opiskelijan itse hankittavaa. Ja sitten meillä ei ole täällä asuntolaa tietenkin, kun on ammattitutkinto, niin opiskelijat omalla rahoituksella sitten majoittuvat. Ja siinä vaiheessa, kun tutustuvat toisiinsa, niin yleensä sitten kimppa vuokraavat joitakin mökkejä tai huoneistoja sitten. Ole hyvä, seuraava kuva. Eli Sami teki meille tällaisen flyerin, eli kiinnostaako eräoppana toimiminen, ja tosiaankin meillä alkaa 12.9. koulutus ja peruserätaitoihin, ja sitten tietenkin uutuutena tullut vähän sellaisia aloja, mitä esittelen tuossa myöhemmin, mitä työnantajat ovat toivoneet, että mitä meillä opiskeltaisiin, laittaisitko seuraavan. Ja meillä tosiaankin 12.9. alkaa se koulutus ja kestää pikkusen reilun vuoden, eli 27.9. seuraavana vuonna olisi tarkoitus valmistua. Ja tosiaankin tämä koulutus toteutetaan, niin lähi- ja etäopetus, ohjaus, hyvin paljon itsenäistä opiskelua sekä sitten tarpeen vaatiessa sitä työssä oppimista ja mielellään useammassa eri paikassa. Ja sitten on myöskin oppisopimuskoulutuksena on mahdollisuus opiskella ja sitten myös TE-toimiston kautta. Että jos saa rahoituksen, niin onnistuu ihan hyvin. Mutta pääsääntöisesti, jos ajatellaan, niin monimuotokoulutuksessa aika paljon on hakijoina sellaisia, joilla on jo kokemusta
mutta ei ole tavallaan sitä paperipätevyyttä. Tai sitten on aika paljon yrittäjiä, jotka haluavat laajentaa vähän repertuaaria, että he on tehnyt keikkalaisena ohjelmapalveluita tai heillä voi olla itsellä sitä majoitustoimintaa, niin he haluaa sitten vähän laajentaa. Ja ole hyvä seuraava. Ja sitten tähän on laittanut lyhyesti niin kuin vuoden kiertoa, eli silloin kun meillä syyskuussa aloitetaan, niin meillä alkaa heti se koulutuksen aloitus. Heti otetaan pellon retkikohteiden esittely, sitten meillä on erätaitoja, hygieniapassikoulutusta ja opintojen henkilökohtaistaminen. Ja seuraavina perustaitoina tulee tietenkin suunnistus ja eräruoka. Ja sitten nämä korttikoulutukset, matkailualan turvallisuuspassia. Sitten kun meillä siinä oppimisympäristön pihalla on avantouintipaikka, niin meillä on myös avantouinnin perusteet, matkailun turvallisuutta, ohjelmapalvelutuotteet, markkinointia, edelleen näitä korttikoulutuksia, anniskelupassia, ensiapua. Sitten myös kestävästä matkailusta otetaan pieni kattaus. Ja sitten mennään jo niin kuin tammikuun puolelle, niin meillä on sitten ensimmäisen työssäoppimisjakson jälkeen niin tulee lumikenkäilyä, maastohiihdon opetusta, millä tavalla opettaisit sen asiakkaalle, joka ei ole koskaan hiihtänyt, moottorikelkkailun ja lumiturvallisuuskoulutusta. Ja saisinko seuraavan? Ja sitten ruvetaan opiskelemaan eräoppaiden lajeja, eli siellä tulee kalat ja niveljalkaset ja linnut ja kylmän fysiologiaa ja sitten yleensä otetaan tuo henkilökohtaistamisen päivittäminen ja katsotaan ne tulevat työssäoppimispaikat, mitä kokemusta tarvitaan. Talvivaelluksen turvallisuutta, yrityksen perustamista, lainsäädäntöä, vilkkiä verkkokalastuksesta peruskattaus. Sitten valokuvaus on tullut uutena, koska työnantajat odottaa, että oppaat osaisivat kuvata ja mieluummin tietenkin sitä yönkuvausta, eli niitä revontulia. Ja talvivaellus on tietenkin, saadaan sitä kokemusta syventäen ja sitten tosiaankin lajia opiskellaan lisää ja metsästyskorttikoulutusta, ensiapua, eräensiapua nimenomaan maastossa tapahtuvia onnettomuuksia varten. Melontaa, maastopyöräilyä, se on myös meillä uusi. Turvallista ampumista, järvikalastusta, kasvilajien tunnistusta ja ole hyvä, saanko seuraavan. Ja sitten meillä myös melontaa jatkuu, sitten tulee lohestusta tietenkin, sienten tunnistusta, ravustusta, perhonsidontaa, perhokalastusta. Suunnistuksesta myös, että kun se on edellisenä vuonna perusopetettu ja siinä on itsenäisesti ollut mahdollisuus sitä opiskella, niin siitä tulee sitten kertaus ja sitten tulee ne pakolliset testit. Ja sitten, sitten on ylipäätänsäkin siinä vuoden aikana niin näyttöjen suunnittelua ja henkilökohtaistettua toteutusta, ohjausta. Ja sitten on nämä pakolliset lajitunnistustestit ja suunnistustestit ja kesä- ja talviyöpämiset ja tämmöisiä. Se oli lyhyesti. Saanko seuraavan vielä? Ja sitten tosiaankin meillä on haku auki koulutushaussa ja 28.6. mennessä on haettava. Ja aikaistimme nyt sekä haun niin kuin tätä avaamista ja sitten myös, että meillä aikaisemmin loppuhaku 30.7. Mutta kuten kaikki tiedetään, niin 4-5 viikkoa siihen, että koulutus alkaa, on aika lyhyt, niin nyt meillä on niin kuin se 8-9 viikkoa ennen kuin koulutus alkaa, niin opiskelijalla on mahdollisuus vähän järjestää sitä omaa elämänsä sitten rauhallisempaan tahtiin. Kiitos. Onko kysymyksiä? Kiitos paljon, Satu Maarit. Oli paljon mielenkiintoista ja uutta tietoa ainakin itselleni myös. Mainitsit noista varusteista tuossa alussa, niin sanotko vielä uudelleen, että minkä verran suunnilleen varusteet kustantaa, mikäli haluaa tähän koulutukseen hakeutua ja aloittaa? Tietenkin jos ajattelee, niin, että kun vuoden aika on syksy, niin yleensä aika monella on oma teltta. Meillä on koululla nyt pellossa 7 telttaa, eli käytännössä 14 on niin kuin majoituspaikka, mutta kun ajatellaan, että vieraat, toisilleen tuntemattomat ihmiset tapaavat ensimmäisen kerran, niin kyllä se, että jokaisella olisi se oma majoite, ja silloin pärjää vielä kesäteltalla ihan hyvin. Oma makuupussi pitäisi olla tietenkin ja oma patja, mutta se, että koululta saa niin kuin niitä telttoja lainaa, mitä meillä on, ja sitten retkikeittimiä on. Että ne retkeilyvaatteet, sadenpitävät vaatteet, tuulenpitävät vaatteet. Että syksyllä pärjää vähemmällä, mutta talvia myöten niin pitäisi olla sitten vähän, että kunnon talvivaatteet ja sään mukaan pukeutuminen. Että ne lähinnä.
Hyvältä, joo. Hinnat varmaan vaihtelee sitten vähän siitä, että minkä tyyppisetkin varusteet on. Kyllä, kyllä. Joo. Mites osallistujilla, tuliko tässä vaiheessa mieleen kysyttävää luontoalan tutkinnoista tai erä- ja luonto-opastamisen koulutuksesta? Mikäli ei, niin kiitämme sinua, Satu Maarit, ja minä lopetan tästä jakoa. Ja meillä olisi seuraavaksi sitten puheenvuorossa Rauni Korva-Hyötylä, päätoiminen tuntiopettaja. Pitäisiköhän minun, Priitta tässä sanoo, että pitäisiköhän minun tuota Muonion kokoaikaista koulutusta esitellä hetki tässä vaiheessa vai vasta sitten tuon Raunin lutun jälkeen? Ihan te tunnette alan paremmin, niin aivan kummin haluatte järjestyksessä esittää. Okei, minä otan pois tämän jaon, niin Priitta voi jatkaa. Selvä, eli meillä on tosiaan seuraavaksi puheenvuorossa kouluttaja Priitta Pöyhtäri-Troen. Ole hyvä, Priitta. Joo, kiitos. Jos niin Rauni ottaa sen jaon pois, niin mekin pääsisin jakamaan. Eli meillä Muoniossa järjestetään sitten tätä erä- ja luonto-oppaan opaskoulutusta, eli luontoalan ammattitutkinto erä- ja luonto-opastamisen osaamisala, sama mikä meillä on tuolla Pellossa monimuotona, niin Muoniossa se on sitten täysaikaisena koulutuksena. Ja onko mahdollista täältä mulla jakaa? Pieni hetki. Näkyykö tämä minun? Minä yritin kyllä ottaa pois tämän, mutta... Joo, nyt se näkyy, se sinun. Otapa minä vielä kokeita, lopetan tämän. Kummako se? Minä lähden pois. Nyt minä pystyn jakamaan. Okei. Okay. Joo. Ja. Eli nyt näkyy tämmöinen hiihtoladun kuva ja kaunis talvimaisema, niin onko tämä Priitta sinun esitys? Joo, se on minun. Minä niin katson tuosta, että minä laitan sen Diana. Ja ajattelin, että lyhyesti voisin kertoa, miten tämä eroaa sitten tuosta Pellon koulutuksesta. Eli ihmisillä on erilaisia elämäntilanteita. Jotkut käy työssä, on ehkä perhetilanne sellainen, että ei voi niin kuin paikkakunnalle pohjoiseen muuttaa opiskelemaan, jos on etelämpää. Niin on niin kuin hyvä tehdä monimuotokoulutuksena. Ja sen takia meillä Pellossa on monimuotokoulutus. Ja sitten Muoniossa on ollut jo sitten useamman kymmenen vuotta tämmöinen täysaikainen koulutus, eli elokuun alusta heinäkuun loppuun vuoden kestää tämä sama erä- ja luonto-oppaaksi valmistava koulutus. Ja täällä on tosiaan koko päivästä se opiskelu, lähipäiviä on keskimäärin se 5 viikossa, ja meilläkin on haku auki vielä hetken aikaa ensi viikon alkuun, ja sitten elokuun alussa 1.8.22 alkaa seuraava ryhmä, ja se kestää tasan vuoden sitten heinäkuun loppuun. Ja sitten koulutuksen kotipesä on täällä Muoniossa Lappian toimipisteessä, ja minä toimin vastuukouluttajana. Ja. Samoin, ja meillä on sitten tietenkin vähän intensiivisempi se opetus siinä mielessä, että kun ollaan täyspäiväisesti koulussa, mä voin tuolta näyttää ja vilauttaa meidän työpäiväsuunnitelmaa. Mutta tietenkin ne kaikkein olennaisimmat asiat on tuonne Pelloon kerätty ne tärkeimmät asiat.
Ja me ollaan semmoinen, elokuussa alkaa, me ollaan vuoden aikana noin 1/4 koulutuspäivistä sisällä ja muuten sitten käytetään luontoa luokkahuoneena. Ja on sitten semmoisia vähän pitempiä vaelluksia, on erätaitoja elokuussa viikko Antinpalossa ja sitten on syysvaellus ja rospuuttovaellus lokamarraskuussa ja talvi erätaitoviikko tammikuussa ja nyt juuri valmistautuvat sitten käsivarren hiihtovaellukselle ja sitten kesällä on melontaretkeä. Ja meillä on 3 työssäoppimisjaksoa, jotka on tosi tärkeä osa koulutusta. Se on tapa verkostoitua, oppia tekemään esimerkiksi vaikka koiravallekohommia tai moottorikelkkahommia, pitkiä hiihtovaelluksia tai niitä päiväretkiä. Ja sitten sillä tavalla voi joko laittaa jalkaa oven väliin tai sitten miettiä vaikka omalle yritykselle toimintamalleja. Eli itse asiassa tämän enempää ei ole sanottavaa tästä muonion koulutuksesta. Sen sanon, noista varusteista kysyt, niin tietenkin opiskelijat, jotka hakeutuu erään luonto-oppaaksi opiskelemaan, niin niillä yleensä ne perusvarusteet on. Yleensä moni ostaa sitten paremman talvimakuupussin. Ja meillä on täällä muoniossa on teltat ja lumikengät, metsäsukset, tunturisukset, ahkiot, keittimet. Ja toki sitten, kun pellon ryhmäläiset käy hiihtovaelluksella, niin niillä on meiltä ne ahkiot ja tunturisukset ja talviteltat sitten käytössä. Että me niin kuin tehdään, ollaan tietenkin samaa koulua ja tehdään yhteistyötä. Ja yhteistyötä sitten kouluttajien ja varusteiden osalta. Ja ajatus on, että me tarjotaan eri elämäntilanteissa oleville ihmisille niin kuin mahdollista omanlaista mahdollisuutta tai itselle sopivaa tapaa suorittaa se tutkinto. Nyt palasin tänne. Että semmoista tästä muoniossa tapahtuvasta eräopaskoulutuksesta. Nyt jos Rauni sitten haluaa jatkaa. Kiitos paljon Priitta ja nyt sitten Rauni Korva Hyötylä, päätoiminen tuntiopettaja, niin ole hyvä, voit jatkaa tästä. Nyt näkyy sinun diaesitys otsikolla Luontoala ammattitutkinto ja luonnon tuotealan osaamisala. Joo, kyllä ihan oikein näyttää ja heippa vaan kaikille. Aloitan heti tästä perusluontoalan ammattitutkinnosta, että tämähän on meillä niin kuin alkanut 2017 ja nyt on menossa 5. ryhmä ja seuraava ryhmä on sitten 6. ryhmä, joka alkaa tässä huhtikuulla. Ja tämä koulutus on täällä Tunturilapin osaamiskeskuksessa Muoniossa ja tässä nyt ihan näkyy sitä peruskuvia näistä, mitä tähän sisältyy aika paljon. Eli tämä on sitä luonnon yrttien parissa ja luonnon raaka-aineiden parissa toimimista ja opiskelemista ja niistä tuotteiden tekemistä. Eli uudet perusteet on tullut voimaan 2018 ja sen mukaan tämä opetus sitten etenee. Ja tässähän on tavoitteena, että opiskelija osaa tuotteistamisprosessin luontoalan palveluihin ja tuotteisiin ja osaa soveltaa tietoa luonnosta ja toimia luontoympäristössä ja toimia yrittäjämäisesti. Ja tutkintonimikkeet ovat luonnontuoteneuvoja ja luonnontuotejalostaja. Eli tässähän on sillä tavalla, että luonnontuotejalostaja osaa sitten tämän koulutuksen jälkeen niin talteen ottaa luonnontuotteita, jalostaa niistä elintarvikkeita, hyvinvointituotteita tai muita tuotteita. Että ihan laajasta laitan käsityötuotteita, eli myös eläinten hoitoon liittyviä tuotteita. Juuri äskettäin on, tai para-aika on menossa tuossa toinen Teams, jossa on etänä on niin eläimille hyvinvointia jakso. Ja sitten taas, jos haluaa opiskella tämmöistä neuvonta
aiheesta, niin sitten tämmöinen luonnontuotteiden neuvoja, niin osaa huolehtia luonnontuotteiden talteenotosta, toteuttaa luonnontuotteiden yritys- ja kuluttajaneuvontaa. Eli sen verran eroaa tuosta jalostajasta, että työllistyy sitten tai voi työllistyä, niin myös tämmöisiin, niin kuin, jos vaikka ajatellaan niin kuin hanketoimintaa, niin tämmöisen luonnontuotteiden hankkeeseen, tai sitten jos on kunnassa tämmöisiä niin kuin, jos tarvitaan tämmöistä luonnontuoteosaamista, niin on varmaan hyvä pohjakoulutus siihen. Ja koko tutkinnon laajuus on 150 osaamispistettä ja koulutuksen kesto, eli nythän se alkaa 24. ja päättyy 5.12.23. ja meillä on vielä haku käynnissä tämän viikon, ja tässä on ollut tullut jo paljon kyselijöitä tälläkin viikolla, että markkinointi on mennyt perille, että kiinnostusta on. Ja pakolliset tutkinnon osat niin luonnon tuotteista, minun 20 osaamispistettä kohdistuu näihin luonnontuotteiden tuotteisiin tai palveluun. Eli siinä voi sitten olla tämmöistä luontoon liittyvää palveluvia ryhmiä ja opetetaan vaikka luonnontuotteiden tuntemusta ja myös tämmöistä kaupallista koulutusta. Sitten valinnaisista tutkinnon osista, niin tästä voi suorittaa sitten joko 30 osaamispistettä tai 90 osaamispistettä tästä ensimmäisestä osiosta. Ja tässä on juuri tämä luonnontuotteiden neuvojana toimiminen, sitten luonnontuotteiden jalostaminen elintarvikkeiksi tai jalostaminen eläinten hyvinvointiin, tai sitten luonnontuotteisiin perustuvien hyvinvointituotteiden valmistaminen, joka käsittää juurikin näitä kosmetiikan tuotteita. Ja sitten on käsity- ja koristetuotteiden valmistaminen. Ja sitten on luonnontuoteraaka-aineiden tuottaminen, on tarkoittaa tämmöistä niin kuin viljelytoimintaa. Ja sitten myös on tämmöinen luonnontuotteiden jalostuksen käynnistäminen, eli siinä niin kuin sitten perehdytään enääpikin sitten semmoisen oman jalostuspisteen käynnistämiseen, että löytää niin kuin sopivat tilat. Ja sitten valinnaisessa tutkinnosta 2, niin tästä voi sitten suorittaa sen jotain, jos tuosta ei ole tullut riittävästi tai muuten kiinnostaa, niin tästäkin voi suorittaa sitten näitä tutkinnon osia. Eli tässä on tämä yritystoiminnan suunnittelu, joka on kyllä ollut hyvinkin suosittu, koska tällä alalla niin yleensäkin nämä työllistyy useimmiten omaksi yrittäjäksi, on osakeyhtiöissä tai sitten ihan toiminnilla toimivia yrityksiä. Ja sitten luontoon liittyen hyvinvointipalvelujen toteuttaminen on myös semmoinen mielenkiintoinen, joka tietenkin on täällä, varsinkin täällä Lapissa, kun täällä viedään turistiryhmiä luontoon, niin on sitten semmoinen, joka taas niin kuin on tosi hyvä valinta, jos on siitä asiasta kiinnostunut. Sitten on myös tämmöiset teemalliset luontopalvelut, yksi osa. Ja tässä on sitten vielä kerrottu niistä vähän tarkemmin, mitä ne sisältää. Ja tuosta voisi sanoa tuosta talteenottamisesta, että se on niin kuin semmoinen tärkein osa, joka alkaa tässä just ensimmäisenä. Eli tässä opiskellaan niin kuin erikoisluonnon tuotteita, johon sisältyy niin kuin pihka ja pakurikääpä ja tämmöiset tuotteet. Ja sitten kesällä on sitten luonnon yrtit, sitten luonnon sienet, luonnon marjat. Ja kesä on siis tosi tiukkaa, että siinä sitten liittyy myös tämmöiset tehtävät. Digikasvi on yksi semmoinen tärkeä tehtävä, jossa sitten opiskelija, kun hän tekee tämän digikasvion, niin saa niin kuin itsenäisesti opiskella näitä luonnonkasvia lisäksi, että meillä on vielä nämä lähijaksot kaikista. No sitten tämä luonnontuotteiden neuvojana toiminen, niin se tulee tavallaan osa opetusta tulee nyt osa yritti luonnontuotteiden talteenottamisen yhteydessä, eli hän saa semmoiset perusteet siihen, että voi toimia tämmöisessä luonnontuotteiden neuvojana ja sitten myöskin näistä eri osa-alueista, niin voi sitten tätä neuvojan työtä vaikka työkseenkin tehdä, että semmoinen näyttö, mikä tässä luonnontuotteiden neuvojaan liittyy, on just tämä yritysneuvonta, jossa voidaan niin esimerkiksi vaikka ravintola-alan yritystä niin vähän tsempata tähän, että miten hän voisi niin hyödyntää omia luonnontuotteita vaikka niissä ravintolan raaka-aineissa. Ja kuluttajaneuvontahan tietenkin yksi osa, mitä me tehdään paljonkin, että me ollaan erilaisissa tapahtumissa ja kerrotaan luonnontuotteista. Sitten on luonnontuotteiden jalostaminen elintarvikkeiksi, niin tämä on tietenkin semmoinen mielenkiintoinen, jota kaikki haluaa käydä, eli me käymme siellä Torniossa semmoinen viikon jakson opiskelemassa tätä elintarvikepuolta. Siellä on Tornion päässä on sen verran hyvä laitteisto, hyvät niin kuin semmoinen kokemus ja opetus, niin siellä on sitten hyvä niin kuin saada silloin niin kuin alkupotkua tälle
jalostamiseen. Että meilläkin on täällä Muoniossa opetuskeittiö, mutta on sen verran pieniä pienemmät laitteet, että ei ole semmoisia niin resursseja mahdollisuuksia. Että enemmän on semmoinen tuotekehityskeittiö meillä tässä, että se jatkuu sitten täällä Muoniossa niille, jotka innostuvat tästä. Sitten eläinten hyvinvointiin, eli sitten perehdytään näihin yrtteihin, millä voisi vaikka eläimiä hoitaa ja tehdä vaikka tuotteita. Sitten on hyvinvointituotteiden valmistaminen on semmoinen osa-alue, joka on niin kans myös hyvinkin mielenkiintoinen. Eli tässähän sitten opiskellaan tämmöisiä, miten voisi yrteistä tehdä erilaisia hyvinvointituotteita, voiteita ja saippuoita ja niin poispäin. Ja tämä meillä on niin talvella aloitetaan tämä, että ollaan kesää kerätty näitä raaka-aineita, niin voidaan sitten talvella toteuttaa tätä tutkinnon osaa. Ja sitten on käsityö- ja koristetuotteiden valmistaminen luonnon raaka-aineista, niin tässä sitten suunnitellaan käsityö- ja koristetuotteita ja valmistetaan niitä, että paju on yksi pääraaka-aine, jossa Satu Maarit on käynyt täällä opettamassa ja opettaa varmaan edelleenkin pajuista, niin pajukorien valmistusta. Ja sitten meillä on risumateriaali kanssa niin kuin yksi raaka-aine, mistä voidaan tehdä koria tai sitten muut puutuotteet, luonnon raaka-aineet, joissa voidaan tehdä vaikka koruja ja niin poispäin. Ja nahkakin on välillä. No sitten on luonnon raaka-aineiden tuottaminen, on tämä sitten tämmöinen viljelyosuus. Eli tässä on sitten tehdä yhteistyötä tuon Louen toimipisteen kanssa, että sieltä on sitten opettaja, joka on käynyt opettamassa tämmöistä viljelyosioita. Ja nythän on mahdollista tosiaan niin kuin hyvinkin niin kuin viljelyä myös luonnon raaka-aineita. Ja se on niin kuin sillä tavalla niin kuin sopivaakin, jos ajatellaan jotakin vaikka esimerkiksi Väinön putken viljelyä, niin se on niin kuin helppo kasvattaa vaikka omalla pihalla sitten ja ei tarvitse sieltä luonnosta kerätä niitä, vaan voi toteuttaa sitä tuotantoa ihan siinä lähialueilla ja on sillä lailla edullista ja käytännöllistä. Sitten on luonnontuotteiden jalostuksen käynnistäminen, eli tästä oli sanoinkin tuossa alussa, että liittyy niin kuin semmoiseen omaan yritystoimintaan tavallaan ja sen niin kuin tilan perustamisen, missä voi tehdä sitten näitä tuotteita. Eli elintarviketila on yleensä semmoinen, mitä tässä suunnitellaan. No sitten on tuo yritystoiminnan suunnittelu, eli siinä sitten niin kuin suunnitellaan vuoden aikana on semmoisia eri osioita, jossa käydään sitä omaa yritysideaa ja tehdään liiketoimintasuunnitelmaa. Ja on useampi on perustanut sitten näitä omia yrityksiä, toiminnilla toimivia ja osa tosiaan on, muun muassa Muoni on luotu, on yksi tämmöinen yritys, jossa on monta meidän opiskelijaa siinä mukana. Ja sitten on luontoon perustuva hyvinvointipalvelu, niin on näitä hyvinvointiin liittyviä, mitä alussa sanoin, niin tämmöisiä ryhmien luontoon viemistä. Samoin on tämä teemallisten luontopalvelujen järjestäminen, että pikkasen eroaa tuosta edellisestä, että se voisi olla jotain muuta teemaa. Ja eläinohjelmapalvelut on tässä yksi semmoinen, että meillä ei varsinaisesti erikseen ole tähän semmoista koulutusta, mutta jos opiskelee omaa tausta ja kiinnostus ja on eläinten kanssa tekemisissä, niin myös tätäkin voi tehdä näyttönä. Ja myös erityisryhmien opastamista, että siitä meillä on jonkun verran onkin semmoista pientä, sanotaan briefausta tähän erityisryhmien, mutta tämäkin on yleensä semmoinen, jossa aikuisopiskelijalla on jo omaa tausta tämmöisen erityisryhmien, niin kuin vaikka työn puolesta, niin voi sitten vielä enempi niin kuin tätä asiaa sitten vaikka kehittää. Ja eräruokapalvelujen järjestäminen, eli tässä sitten suunnitellaan näitä eräruokia sillä tavalla, että me ollaan tässä niin kuin enempikin ajateltu tämmöistä niin kuin retkiruokasysteemiä, että kuivataan ja tehdään tuotteita semmoisia, joita voisi sitten ottaa niin kuin retkelle mukaan. Eli se ammattitutkinnosta niin voi myös ottaa niin kuin sillä tavalla, että voi toisesta ammattitutkinnosta saa myös hyväksi lukuja, että jos haluaa sillä tavalla niin kuin helpottaa sitä omaa opiskelua. Että tämä oli tästä luonnontuotteiden osaamisalasta ja tästä ammattitutkinnosta. Ja sitten voin pikkasen näyttää tästä vielä tästä erikoisammattitutkinnosta semmoisen esitteen, että meillähän on nyt sitten aloittanut tässä, näkyyköhän se tästä, jos mä jaan sen tästä. Hetkinen.
Mitäs tämä saada jaettua? No, nyt tulin takaisin siihen. Näkyy edelleen tämä sinun edellinen diaesitys, että saa pois jos käytät jakoa kiinni ja kokeilet jakaa uudestaan, niin onnistuisiko sillä hetkinen. Sulje. Ja minä saisin tämän työpöydän siihen jaettua nyt sitten hetki, niin minä vielä kokeilen. Minulla on kyllä tässä työpöydällä auki, mutta se ei niin kuin aukaise sitä. Jos kokeilet tuota, tämän edellisen diaesityksen sammuttaa. Niin joo, jos se kävisi sillä tavalla. Sitten voit myös kokeilla, että jos painat jakoa kiinni ja sitten avaat uudelleen tuota jakoa. Niin. Joo. Nyt lähti tuo edellinen esitys. Joo, se lähti ainakin pois. Nyt siitä. Nyt pitää vaan aukossa, kun minulla on tuossa tuo toinen, niin vähän kokeillaanpas. Ei se nyt anna mulle näytä sitä. Joo, miksi se ei tota. Se ei ole PowerPointti, niin se ei nyt aukaise sitä näköjään tuohon. No minä voin kertoa sitä muuten, että meillä on tämmöinen luontoalan erikoisammattitutkinto, joka tuota, luonnontuotekehittäjä niin on niin kuin uutena alkanut meillä täällä koulutuksena. Ja sitä ei ole, niin kuin, tämä on niin kuin ensimmäinen koko Suomessa, eli tämä on erikoisammattitutkinto ja siinä käydään sitten tuota, koulutussopi semmoiselle henkilölle, joka on tosiaan käynyt tämän ammattitutkinnon, niin vaikka jatkoksi siihen ammattitutkinnon päälle, että siinä on 15 opiskelijaa nyt aloittanut ja se on 180 osaamispistettä. Ja tuota, tässä niin kuin mennään enämpikin syvällisempään tietoon tähän luonnon tuotteisiin, eli siinä käydään vielä tarkemmin ja enämpi näitä luonnon yrttejä, kasveja, sieniä läpi ja siihen liittyy niin kuin semmoista enempi semmoista ohjaustehtävää, eli johtamista, ja järjestää erilaisia semmoisia isompia keruutapahtumia esimerkiksi, ja sitten verkostossa toimiminen, eli tämmöinen tavoitteena on sillä, että saisi muodostettua ympärille semmoisen hyvän sidosryhmän, jossa voisi niinku toimia ja kehittää sitä alaa, ja sitten tota, mahdollisesti työllistyä esimerkiksi hankkeisiin. Ja tässähän on sitten valinnaiset, niin pakolliset tutkinnon osat on 75 osaamispistettä ja valinnaiset tutkinnon osat on niin 105 osaamispistettä. Ja tässä nyt on se koulutuksen kesto sillä tavalla, että tämä on alkanut nyt niin helmikuun viimeinen päivä ja sitten päättyy 1.12.23, että vajaa 2 vuotta kestää. Ja sen jälkeen tota, tosiaan niin toteutetaan monimuotoisena myöskin samalla lailla niin kuin tuo ammattitutkinto ja sitten tässä nämä valinnaiset tutkinnon osat niin liittyvät just tämmöiseen niin kuin luonnontuotteiden lajitunnistuksen asiantuntijana toimimiseen, eli siinä perehdytään niin paljon siihen lajin tunnistamiseen, että voi sitten toimia jatkossa tämmöisenä asiantuntijana ja sitten myös tämä oman liiketoiminnan kehittäminen kansainväliseen kauppaan, että sitten käydään tämmöisiä asioita läpi, että jos on tässä jo vaikka ammattitutkinnon kautta jo kehitellyt itselle erilaisia luonnontuotteita, mitkä on niin kuin todettu siinä tai on huomannut, että näistä voisi vaikka olla semmoinen hyvä bisnes itselle ja jatkaa yritystoimintana, niin että miten sitä voisi laajentaa ja kehittää ja ihan tuonne kansainvälisille markkinoille. Ja samaten niin nämä liittyy sitten kaikkeen myös näihin samoihin aihealueisiin kuin elintarvikkeisiin ja luonnontuotteista valmistettaviin hyvinvointituotteisiin, käsityö- ja koristemateriaaliin, että mennään vain niin kuin astetta pitemmälle tässä. Ja myös tämä viljelytoiminnan kehittäminenkin sillä tavalla, että luonnon
raaka-aineista voisi luoda tämmöisen niin kuin sijausryhmien kautta ja isojen yritysten kautta tämmöisen yhteistyökuvion, että voisi perustaa itselle vaikka tämmöisen viljelmän, josta sitten menisi se tuote sinne yritykselle, että olisi jo valmis tämmöinen niin kuin verkosto. Ja luonnontuotteiden käytön edistäminen erilaisissa palveluissa ja tämmöiset asiat siinä niin kuin on ja tosiaan ollaan vasta aloiteltu tässä ja ihan mielenkiinnolla on ollut tosi mielenkiintoinen aloituspäivämä aika ja sillä tavalla, niin kuin, että porukka, että ovat kyllä tosi innostuneita ja kaikilla on semmoinen hyvä tausta, niin tämä on kyllä semmoinen ihan mielenkiintoinen nähdä, että miten tämä alkaa toimimaan ja toivotaan, että tämä jatkuu tulevaisuudessa. Ja tässä niin kuin ne tärkeimmät näistä, niin olisiko jollakin kysyttävää tästä, että tuosta mietin tuosta tästä ammattitutkinnosta, että mihin voisi siinä niin kuin jatko-opintoja miettiä, niin on myös tuo ammattikorkeakoulu, agrologi tai metsätalousinsinööri semmoinen, mihin on niin kuin lähtenyt meiltä opiskelijoita ja sitä kautta sitten sinne ylempään ammattikorkeakouluun. Että toivotan tietenkin nyt, että täältä nyt kun meillä on tämä erikoisammattitutkinto, niin saataisiin sitä kautta myös niin kuin tämmöisiä niin kuin alalle kouluttajia, että niistähän on se huutava pula sitten, että toivotan nyt, että tulee hyviä kouluttajia ja tämä luonnontuoteala vaan kehittyy tästä eteenpäin, että tämmöisiä asioita. Ja kiitos, jaksoitte kuunnella. Kiitos paljon Rauni esityksestä, tosi mielenkiintoinen ja varmastikin paljon ajantasasta ja uutta tietoa ja hieno juttu, että ala kehittyy ja on myöskin uutta kokeilussa, niin kuin kerroit tuossa. Olisiko osallistujilla tässä vaiheessa kysyttävää joko Priitalle tai sitten Raunille? Mikäli kysymyksiä ei ole, niin minä kiitän järjestäjätiimin puolesta tässä vaiheessa kaikkia teitä koulutusala-esittelijöitä ja kiitos myöskin osallistujille, että tulitte mukaan safarille. Meillä on ensi viikolla tässä tutulla paikalla ja tuttuun aikaan seuraava koulutusalan safari ja siellä meillä on esittelyssä hius- ja kauneudenhoitoala. Tervetuloa mukaan myös ensi viikolla ja hei hei! Hei hei! Hei hei! Kiitos, hei hei! Hei!